Ja sitten mennäänpä seuraavaan bändiin, Nat Runar. Itävallasta aktiivinen ollut vuodesta 2012. Black metallia. Ja lyrikalliset teemat on Vision, Sacrifice, Transcendence, Mytologiat, eli tämmöiset normit, mitä nyt black metallissa kuuluu. Ja no hyvä, minä jo meinasin, että minä joudun itse nyt, jos pidät tästä bändistä, pidät tämmöisestä kuin Taake, Sarkeist, Mayhemi, Ikuturso, Dutch Boots, Bursum, Dissection, Archeist, Vornist ja et cetera, et cetera. Uusimman levyn nimi on Wolfstunde. Ja ensimmäinen biisin nimi on Fund. Kestää 10 minuuttia. Seuraava biisin nimi on Odal, Interludium, kestää vähän yli 2 minuuttia. Seuraava biisin nimi on Wolves Stunde, joka kestää 9 minuuttia. Ja sitten seuraavan biisin nimi on Neufelhek Nachteh, joka kestää 10 minuuttia. Ja sitten seuraava on taas Odal 2, Interludium, joka kestää minuutti 56. Ja sitten viimeinen biisi on Alte Helligate, joka kestää 10.40. Eli 6 biisiä, 46 minuuttia. No, niin kuin oli äsken tässä mielessä, että kyseessä on black metallia. Ja itse asiassa tuo Fund, se on semmoista hyvin semmoista mystistä black metallia, niin kuin esimerkiksi Taake tai Sarkeist on. Eli ollaan semmoisessa black metallin välimaastossa, että esimerkiksi itse kun kuuntelin tätä levyä, niin tuo Fund, kyllähän te voitte kuvitella sen, että en mä tiedä mikä tässä tuli, mutta siis mä dikkasin tästä levystä, vaikka tämä oli niin helvetin pitkä, mutta mulla oli sitten tuossa tämän tunnin semmoinen pikkuinen niin sanottu homma, niin minun piti niittää semmoista kukkapenkkistä piti niittää ja minä pistin tämän levyn soimaan ja semmoinen pikkusen semmoinen usva nousi järvestä nousi usva samalla otin käteen viikatteen ja rupesin niittämään sitä heinää ja taustalla mulla kuulokkeessa soi tämä Fund ja mulle tuli heti siitä kun minä kuuntelin että ei nyt ihan maailman parasta musiikkia työ tuommoisessa viikaten hommassa, mutta siis eihän sitten niin kuin, totta kai minä sitä työtä tein siinä enimmäkseen, mutta siis kuuntelin, niin jotenkin tämä mystisen semmoinen kärinä black metalli ja sitten se viikatteella heiluminen, niin se oli jotenkin vaan niin mieluinen kokemus, sanoisinko. Ja itse asiassa, että itsekin, että jumalista tähän toimii. Ja just tämä Fund, siinä ei silleen ajatellut, mutta sitten kuitenkin ajattelin, kun kuuntelin sitä, kun tein sitä viikatehommaa kahdessa eri paikassa ja kahdella eri viikatteella. Ja sitten kävin siinä järven rannalla kuvaamassa, tai siinä järvestä nousi semmoinen usva, semmoinen aamu usva semmoinen, niin jotenkin toi biisi niin Fund ja tuolla Odal 1, niin ne antoi semmoisen tunnelman, että kerrankin oli musiikki kohdalla. No, Wolfstunde oli sitten kolmas biisi. Tässähän on tosiaan black metallin elementti. Eli nyt ollaan black metallin, niin kuin, ei rough eikä missään poliittisessa black metallissa, mutta siis oikeasti tässä niin kuin, on hirveästi, ei mikään matkittu, mutta niin kuin, omalaatuista, omaperäistä juttua, niin kuin Burzumista ja näistä. Wolfstundessa varsinkin, ja Neufelger Nachte. Eihän mulla niinku ole saksasta tietoa, mitä se tarkoittaa, mutta kuuntelin sitä ja tosi hyvällä fiiliksellä tehty biisi, tunnelmallinen black metallin, kaikki black metallin semmoiset kliseet oli siinä
tuossa biisissä. Ja sitten tuo Odal 2 interludium, niin sehän oli vähän niin kuin intro. Ja sitten tuo viimeinen biisi, tuo Alte Hailing Gate, niin tota, loppujen lopuksi niin kuin nopeasti kuunneltuna tosi hyvin toteutettu black metallimainen lövy, tosi black metallimainen, ehkä enemmän Norjaan viittaava, mutta siis nyt ei mennä sinne, mutta siis joka tapauksessa tosi tasokas lövy ja nyt huom, marginaalia, ei mainstreamia, niin tota, tosi hyvän kuulonen black metal lövy, en minä tästä muuta osaa sanoa. Loppupelissä siinä työntohinnassa, kun kuuntelin, niin tämä niin kuin silleen, ehkä tähän pystyy niin kuin jollain tavalla keskittymään, mutta minunhan piti sitä viikatetta heiluttaa ja niittää sitä heinää. Mutta joo, kyllä, 3/5 black metallia, keskinkertaista black metallia, mutta laadukkaasti tehtyä ja ehkä eniten biisi. Jos minä edelleen sanon, mikä tästä tulee mieleen, niin Taake. Joo, kyllä, näin.